Fridays ravintola niin kuin näyttää? We don't have, I told you that we don't have Fridays in Helsinki. Oh, I mean in whole Finland, I don't know why. But Fridays on siis tämmönen amerikkalainen ketju. Niin nyt ollaan Fridays terassilla ja lähdetään katsoa Norjaa. Ja sitten olisi tarkoitus tossa saattaa paretin päästä varmaan, niin mennään takas hotellihuoneeseen. Ja mä vaihdan taas vaatteita, mä rakastan tämän vaatteiden vaihtoa. Niin mä laitan sitten iltapuvun päälle, jonka mä hankkinut ulkomailta suurimman osan vaatteista mä hankin. Oikeastaan tässä on mun lempipaikat, missä mä hankin mun vaatteet. Dubai, Miami, Kalifornia, okei. Siellä on Melrose Avenue, ihan mielettömiä vaatteet. Ja joo, Pariisi, Lonto. Eli sen verran paljon matkustaa, että musta on kiva hankkia ulkomailta. Toi Suomen puoli nyt on vähän niukka. Se oli semmonen tosi ihana liike. Se oli mun lempariliike. Se oli semmonen kuin Lulu. Niminen kauppa Helsingin keskustassa ja siellä oli aivan ihani sellaisia söpöjä, oikein karkkimaisia vaatteita, mutta se lopetettiin. No joo, me jatketaan vielä kuvauksia. Kiitos. Tack så mycket. Tack ska ni ha.